Morjens! Tänään me asennetaan avainpesä. Eka valitaan oikeat työkalut. PZ eli Posi-Drive. Tää on PH eli no. Väärällä työkalulla tuhotaan vaan ruuvit ja sitä me ei haluta. Avainpesäasennuksessa me käytetään rautakaupastakin löytyvää avainpesää, joka tottelee tämmöistä Suomessa tosi yleisesti löytyvää avainta. Tän ehdoton valttikortti on se, että avaimia voi teettää missä vaan. Ja hyllystä löytyy tietenkin yksittäinen pesä, 2 samoille avaimille ja 3 samoille avaimille. Ja enemmänkin löytyy kuin kysyy. Avainpesiä löytyy useilla eri värillä, mutta ainakin joka paikasta löytyy satiinikromi ja kromattu. Kaikki käikäleet on mun kädessä. Helarengas, mikä tulee ulkopuolelle. Vääntönuppi, mikä tulee oven sisäpuolelle. Sisälle helarenkaan alle tulee lukkosylinteri ja sitten on erinäinen määrä asennustarvikkeita. Ensin asennetaan avainpesä tai lukkosylinteri ja vääntönupin kara. Tässä on sisäpuolen kikaleet, pari ruuvia, vääntönupin vääntökara, liidikappaleen levy ja meidän tapauksessa kun käytetään tämmöistä universaalia vääntönupin karaa, niin siellä alla pitää olla pieni korotuspala. Tabloina avainpesässä tuommoista korotuspalaa ei ole. Sisäpuolelta pujutetaan tämä asennussarjapaketti lukkorungon läpi, niin kuin pelkät ruuvit. Ei ole tarkoitus, että tämä vääntökara vedettäisiin täältä ulkopuolelta läpi. Koska nyt kun se vedetään läpi, niin nyt se on yhtä puuta ja ei varmasti mikään toimi. Niin se näyttää se sisäpuolen asennuspaketti näyttää kutakuinkin touhu. Pujotetaan se tosiaan täältä lukkorungon läpi. Noin. Etsitään tälle karalle semmoinen sopiva kohta, missä se loksahtaa paikalleen ja selkeästi se lukkorungon mekanismin kanssa toimii. Sitten on kädessä tää lukkosylinteri. Se me kiinnitetään ulkopuolelle näillä ruuveilla, mitkä siellä näin. Tänne alle ei tarvitse tässä tapauksessa mitään korotuspaloja. Tää on vakio-ovi, niin tähän käy ihan vakiokalikat. Pistetään kummatkin ruuvit alkuun ja sitten kiristetään. Tässä vaiheessa kara törröttää tuolta sisäpuolelta, niin olisi hyvä että vähän testaa avaimella, että se toimii. Ja tässä vaiheessa olisi hyvä myös kokeilla takalukitus ilman, että me pistetään ovi kiinni. Noin, se meni päälle. Parhaiten sen näkee silleen, että pistää avaimen avainpesään, kääntää niin sanotusti löysät pois ja pistää takalukkoon. Ja sitten jos se avain liikahtaa, niin silloin se tarkoittaa, että se menee takalukkoon. Sitten jos tämä oven pistää kiinni ja avain ei liikahdakaan, niin sitten sen tietää, että se ei ole vielä takalukossa. Sitten on joku säätö ei toimi niin kuin pitää. Yleensä se on vastarautaa liian tiukalla, että se ei mene takalukkoon. Ja sitten täällä on tämmönen aika pitkä vääntönupin vääntörauta on vielä jäljellä. Se pitää katkaista. Se voi katkaista rautasahalla. Mulla on salainen ase. Tähänkin löytyy asennusohjeista sit aina semmonen niinku oikea mitta. Tosta oven pinnasta vedän sen vähän tuolle viistosti tustavaa. Ja nyt kun se on vähän viistetty, niin siinä on tuonne terävämpi kärki, niin vääntönuppi saa sitten paremmin pujotettua paikalle. Vääntönuppi ja siihen taas katkouraruuvit. Kun painikkeessakin, niin avainpesän vääntönupissa on katkouraruuvit ja vakiomallisessa ovessa ne tulee yli, joten ne pitää pätkästää mittaa. Painikkeessa nämä ruuvianturat oli huomattavasti pidemmät kuin avainpesässä. Toki tuolla on paljon kierrettä tuolla sisällä, niin voidaan pätkästä tästä niin kuin 1, 2 ja 3. kohdasta pätkästää ruuvi. Vääntönuppi paikalleen ja purkataan tuosta pienestä raosta, että ruuvit menee paikalleen. Ja taas sormivoimin voidaan testaa vähän välissä. Se on nyt niinku, se olisi niinku siinä. Katsotaan vielä avaimella, että toimii. Noin. Ja katsotaan, että takalukko toimii hyvä. Tästä näkee tuon vääntönupin liikkeen, kun ovessa on nyt kaikki kunnossa. Kaikkiin näihin tuotteihin löytyy tietenkin asennusohjeet, mutta helamiehet ei käytä asennusohjeita.